starttien ajan, vaikka juuri nyt. Tunteet peliin, Veikkauksen urheilupelillä. Ase Oulu suorittaa toisen ja kolmannen pelaajavaihtonsa. Ensimmäinen näistä kentältä pois 13 Joona Sohlo ja kentälle 11 Tomi Hanpää. Ja toinen kentältä 21 Aapo Heikkilä ja kentälle 16 Anselmi Nurmela. Ja siihen päättyy ykkösottelu AC Oulu AC Kajaani ja se päättyy lopputulokseen 4-0. Veikkausraati on päätelmänsä.